kun tulin silloiseen KTL:ään eli Kansanterveyslaitokseen töihin noin 4. vuosisata sitten, yksi ensimmäisiä tehtäviä oli kirjoittaa transrasvahapoista ja suomalaisten transrasvahappojen saannista. Totesin sen pienen jutun lopuksi, että transrasvahapot eivät ole suuri ongelma Suomessa. Katsotaan nyt tällä sukelluksella, että mitä sen jälkeen on tapahtunut ja ehkä vähän ennen sitä. Tässä esitykseni kysymyksiä ja sisältöjä, mutta mennään sitten suoraan asiaan. Transrasvahapot on rasvahappoja, joissa on vähintään yksi kaksoissidos, mutta sen asema siinä hiiliketjussa on erilainen kuin tämmöisissä tyydyttymättömissä rasvahapoissa. Tässä ylhäällä nähdään transrasvahappo, ja se on muodoltaan tämmöinen hyvin jäykän tyyppinen ja hyvin samanlainen kuin tyydyttynyt rasvahappo. Silloin kun on kaksoissidos tyydyttymätön rasvahappo, tässä on nyt öljyhappo, jota on paljon rypsiöljyssä ja oliviöljyssä, niin se kemiallinen muoto on tavallaan notkeampi ja se on pehmeämpi, ja sen takia huoneen lämmössä tämmöiset rasvat, joissa on näitä sismuotoisia kaksoissidoksia, niin ne on juoksevassa muodossa, mutta transrasvat ovat kovia. Transrasvahappoja meidän ruokavaliossa on ollut pitkään, siis vuosikymmeniä jo, teollisen rasvojen kovettamisen eli hydraamisen seurauksena, ja niitä on voinut olla jopa 9%. Tämä on todella huikea määrä transrasvahappoja, mutta tämmöisiäkin lukuja on esitetty. Sitten toinen lähde on märehtiöiden ruoansulatuskanavassa tai pötsissä syntyvät transrasvahapot, ja nimenomaan tämä tapahtuu märehtiöillä. Nauta, lammas, vuohi, hirvi ja poro on tämmöisiä tuttuja eläimiä, joiden maidossa ja sitten liharasvassa on transrasvahappoja tietty määrä. Noin sanotaan nyt alle 5% yleensä. Mutta meidän ruokavaliossa näiden märehtiöiden taustalta tulevia transrasvahappoja meillä on yleensä vain alle 1%. Tässä vielä on näytetty se, että nämä märehtiöiden transrasvahapot ovat hiukan erityyppisiä. Vakseenihappo on tyypillisin. Ja sitten taas teollisesti kovetetuissa rasvoissa on tyypillisesti enemmän elaidinihappoa. Myös siis märehtiöiden rasvassa on elaidinihappoa ja vakseenihappoa on teollisesti kovetetuissa rasvoissa. Nyt minkä takia transrasvahapoista on puhuttu jo vuosikymmeniä ja edelleen puhutaan ja välillä somessa kiehuu yli, niin on se, että on ihan kiistatta todettu, että transrasvahapoilla on haitallisia vaikutuksia rasva-aineenvaihduntaan. Ne suurentavat LDL-kolesterolia suurentavat tätä LDL-HDL-kolesterolien suhdetta, myös apolipoproteiini B-pitoisuutta suurentaa. Ja on myös oletettu, että olisi vaikutusta matala-asteista tulehdusta lisäävästi. Ja sitten on epidemiologisissa tutkimuksissa vahvaa näyttöä siitä, että transrasvahapoilla on selvää syy-seuraussuhdetta sydänverisuonitautisairauksiin ja kuolleisuuteen. Tässä on yksi ehkä meille tuttu tutkimus. Tämä on syövänehkäisytutkimuksen tuloksista, jossa seurattiin 6 vuotta tutkittavia, jotka olivat tässä 80-luvun puolen välin aikoihin täyttäneet tämmöisen hyvin kattavan ruoankäyttöselvityksen, ja hyvin huolellisesti laskettiin muun muassa transrasvahappojen saanti.
Ja sitten kun analysoitiin seuranta-ajan jälkeen, niin havaittiin, että se ryhmä, joka sai eniten transrasvahappoja ruokavaliosta, niin heillä oli kohonnut kuolleisuus verrattuna niihin, tai verrattuna siihen vähiten saaneeseen ryhmään. Tässä välillä olevat ryhmät, niin näillä ei ollut merkitsevää eroa, mutta se oli se ääriryhmä niitä keskikäisiä miehiä, jotka söivät paljon silloisia margariineja ja saivat noin 2 energiaprosenttia tai 6 grammaa päivässä transrasvahappoja, niin heillä oli lisääntynyt kuolleisuus sydäntapauksiin. Tässä on sitten koottu useita tutkimuksia viime vuosikymmeniltä. Tässä on sekä tapausverrokkitutkimuksia, valkoiset symbolit on tapausverrokkiasetelmassa tehtyjä tutkimuksia, ja sitten etenevät epidemiologiset tutkimukset on mustilla symboleilla merkitty. Menemättä nyt tarkemmin tähän kuvaan, niin tässä kuitenkin nähdään tämmöinen tavallaan nouseva trendi sen perusteella, että kun tässä vaaka-akselilla on transrasvahappojen saanti grammoina per päivä 0-7 grammaan, ja sitten se sepelvaltimotaudin riski, ja ykkönen on tavallaan se vertailukohta, niin silloin kun mennään yli 2 gramman per päivä, niin tämä riski alkaa kasvaa. Täällä on kyllä varsin suuret luottamusvälit, eli että kaikki nämä tulokset eivät ole siinä mielessä kovin dramaattisia, mutta se suunta näkyy tässä. No sitten on paljon keskusteltu siitä, että onko sillä väliä, onko kyseessä teollisesti kovetetun rasvan transrasvahapot vai sitten märehtiöiden rasvasta saadut transrasvat. Ja tässä kuvassa on verrattu näitä eläinperäisiä märehtiöiden rasvasta saatuja transrasvahappoja, nämä mustat symbolit ovat sellaisia tutkimuksia, ja sitten valkoiset symbolit on teollisen kovetuksen aiheuttamia transrasvoja ruokavaliossa. No, tästä helposti tulee sellainen mielikuva, että nämä märehtiöiden rasvat olisi turvallisia ja vain teolliset rasvat olisi niin kuin hankalia. Tätä on kuitenkin myös tulkittu niin, että tämä märehtiöistä saatava transrasvahappomäärä on sen verran pieni, että voidaan myös ajatella niin, että jos märehtiöiden transrasvahappoja saataisiin hyvin runsaasti, niin niillä saattaisi olla myös haitallista vaikutusta, mutta tässä se ei tule näkyviin. Mä palaan siihen vielä pikkusen myöhemmin. No sitten on myös tutkittu niin tyydyttyneen rasvan kuin transrasvojen yhteyttä kognitiivisiin lopputapahtumiin ja muistisairauksiin ja dementiaan ja näin. Siellä tulokset on ristiriitaisia, eli ei voida vielä sanoa noin niin kuin varmasti mitään, mutta todetaan, että sekä tyydyttyneillä että transrasvahapoilla, siis kovilla rasvoilla, on toisissa tutkimuksissa todettu yhteys riskin lisääntymiseen aivoperäisiin haittoihin, mutta on sitten myös tutkimuksia, missä sitä ei ole nähty. Transrasvahapposuositus on nykyään se, että niitä pitäisi saada mahdollisimman vähän. Aikaisemmin oli tämmöinen alle 1 energiaprosentti, mutta nyt se vedetään niin alas kuin mahdollista. Se haitallisuus on niin kiistatta todettu. Tässä on pikkusen tiukka kuva, mutta haluan vaan kertoa siitä, että jo 80-90-luvuilla selvitettiin muun muassa Euroopassa eri maiden transrasvahappojen saantia, ja se tehtiin niin, että kukin osallistujamaa ensin selvitti, mitkä on tärkeimmät rasvan lähteet ruokavaliossa, ja sitten 100 tärkeintä elintarviketta, jotka selitti noin 90% rasvan saannista, niin ne analysoitiin keskitetysti yhdessä samassa laboratoriossa, jolloin saatiin vertailukelpoisia tuloksia, ja sitten väestötutkimukseen pohjautuvilla tiedoilla niin laskettiin transrasvahappojen saanti.
Ja tästä me nähdään, että mä oon punaisella rengastanut nämä maat, joissa se saanti oli suurinta. Tässä on Belgia, Islanti, Hollanti ja Norja. Ja tässä on taustalla se, että ainakin Hollannissa oli hyvin tavallista vielä tuossa 80-luvulla kovettaa kasvirasvoja. Heillä oli niin kuin kasvirasvojen käyttö tuttua, mutta sitä kovetettiin. Ja sitten taas Islannissa ja Norjassa kovetettiin kalarasvoja. Ehkä Belgia muistuttaa Hollantia tässä mielessä. No sitten on maita, joissa transrasvapojen saanti todettiin vähäiseksi. Niitä oli esimerkiksi Kreikka, Italia ja Portugali, eli Välimeren maat. Suomi on siinä välillä, ja tässä on muitakin maita, jotka on sillä välillä. Eli laskennallisesti tätä on selvitetty, mutta transrasvahapot on siinä kiinnostava rasvahappo, että ne eivät muutu elimistön aineenvaihdunnassa, ne on hyviä biomarkkereita, ja niinpä on transrasvahappojen saantia myös tutkittu esimerkiksi rasvabiopsiasta analysoimalla rasvakudosta. Ja tässä on sitten toinen tämmöinen eurooppalainen tutkimus, ja todettiin, tässä nyt keskityn vaan näihin tasoihin, että Israelissa, Hollannissa ja Norjassa ja Britanniassa oli korkeimmat rasvan kudoksen transrasvahappopitoisuudet, matalimmat oli Espanjassa ja sitten Suomi, Neuvostoliiton, Saksan ja Sveitsin joukossa niin oli siltä keskiväliltä. No sitten, mitä on tapahtunut sen 90-luvun alkupuolen jälkeen elintarvikkeiden transrasvahappopitoisuuksissa? Ja sen voi sanoa, että esimerkiksi margariinien transrasvahappopitoisuudet silloin 90-luvun alussa oli keskimäärin 10% kaikista rasvahapoista, ja se on nyt kutakuinkin nolla. Ja tässä on analysoitu tässä transfer-tutkimuksessa tiettyjä tämmöisiä niin kuin potentiaalisia transrasvahapon lähteitä. Täällä on otettu kyllä esimerkiksi myös eläinperäisiä, naudanliha, mutta sitten tämmöisiä, mistä on oletettu pitkään, että ne on tämmöisiä transrasvahappopommeja, tai on todettukin niiden olevan ranskan perunat, mikropopcorn, kasvirasvajäätelö, suklaapähkinälevite ja pehmyt jäätelö ja keksit ja leivontamargariinit. Ja 90-luvulla ne olikin ne pitoisuudet hyvin merkittäviä, ja nyt kun toistettiin sama asetelma, niin on nähty, että transrasvahappopitoisuudet ovat hyvin, hyvin pieniä, hyvin, voisi sanoa olemattomia. Toki eläinperäinen transrasvahappo on edelleen siellä, ei märehtijät ole miksikään muuttuneet. Sitten täällä näkyy pehmytjäätelössä, että ei mitään suurta muutosta ole tapahtunut. No mitä sitten on tapahtunut? Mihin ne on saatu hävitettyä, ne transrasvahapot? Yksi, mikä havaitaan, kun analysoidaan, on se, että silloin kun, tai samalla kun transrasvahappoja on saatu vähemmäksi, tyydyttyneen rasvan määrä on lisääntynyt. Tässä on nyt mikropopcorn ja kasvirasvajäätely, joista transrasvahapot on hävinnyt, mutta tyydyttyneiden rasvan määrä on tuplaantunut. Tähän useampia selityksiä. Yksi esimerkiksi on se, mistä puhuttiin jo vähän aikaisemmin, tässä on trooppisten öljyjen ja rasvojen käytön lisääntyminen, kokosrasva, palmuöljy ja sitten näiden trooppisten rasvojen fraktiointi. Se on aika tavallista myös, että fraktioidaan tiettyyn tarkoitukseen tiettyyn kovuusasteen rasvaa. Eli seulotaan sieltä sellaiset rasvahapot, jotka on kovempia siihen tarkoitukseen, mihin tarvitaan vähän kovempaa rasvaa. Ja sitten on toinen muutos on se, että elintarviketeollisuus ja rasvateollisuus käyttää jossain määrin vaihtoesteröintiä, mikä tarkoittaa, että rasva molekyylissä tai triglyceriidimolekyylissä, missä on 3 rasvahappoa, niin vaihtamalla näiden 3 rasvahapon paikkaa sen olomuoto hiukan muuttuu ja siitä saadaan kovempi. Ja tällä lailla myös on saatu transrasvahappoja vähennettyä. Sen kemiallinen koostumus ei muutu miksikään, se on vaan se triglyceriidirakenne, joka siinä muutetaan. Ja näitä vaihtoesteröityjä rasvoissa on äärimmäisen pieniä määriä. Se ei tarkoita sitä, että koko rasva olisi vaihtoesteröityä.
Tässä sitten nähdään tämä trendi rasvojen saannissa Suomessa 90-luvun alusta eteenpäin. Ja meillä tosiaan on lähdetty tuolta aika, tämä miesten tulokset on lähdetty tuolta 15 energiaprosentin tyydyttyneen rasvan saannista, ja niin kuin huomataan, niin ollaan kohta samassa takaisin. Täällä alimpana musta viiva on transrasvahappojen saanti, ja se piskuinen määrä, mitä me saatiin, ehkä noin yhden energiaprosentin luokkaa, niin se on puoliintunut vuoteen 2012 mennessä. Ja naisilla ihan vastaava kehitys on nähtävissä. Tyydyttyneen rasvan määrä ei nyt ole vielä ihan samassa kuin 92, mutta huolestuttavasti ylämäkeä ollaan menossa. Tässä on kuva maailman tai transrasvahappojen saannista eri puolilla maailmaa, ja siinä me nähdään, että kyllä tämä transrasvahappo huoli on kaikkein suurin Pohjois-Amerikassa, ja sitten on yksittäisiä muita maita, joissa saanti on arvioitu suureksi. Suomi on ihan vihreä, niin kuin moni muukin maa. Ainoastaan Afrikasta löytyy maita, joissa on pienempi transrasvahappojen saanti kuin Suomessa. Mutta halusin ottaa tähän myös tyydyttyneiden rasvojen saantikuvan vertailuksi, niin täällä sitten Suomessa jo punertaa, eli vähentämisen sijaa olisi tässä rasvalaadun rintamalla. Kun on laskettu nyt sitten transrasvahappojen saanti suhteessa, mistä ne tulee, niin 90-luvun alussa Suomessa vielä noin puolet saatiin teollisista transrasvahappojen lähteistä, mutta tänään transrasvahappoja ensinnäkin saadaan noin 0,4 energiaprosenttia, eli hyvin vähän, ja siitä 80% on märehtiöiden transrasvahappoja. No vielä tästä palaan tähän eläinperäisten transrasvahappojen huoleen tai siihen, että onko sillä väliä. Niin tosiaan se, että teollisten transrasvahappojen haitallisuus on selvästi dokumentoitu, mutta tämä eläinperäisten transrasvahappojen haitallisuus, siitä se tieto on ristiriitaista, mutta on oletettu, että voi olla, että ne pienet määrät ei näy missään, niitä ei saada, ei ole tarpeeksi voimaa tutkimuksissa, tai sitten se saanti on niin samanlaista väestönryhmistä toisiin, että se ero ei tule merkitseväksi epidemiologisissa tutkimuksissa. Mutta että niin kuin näyttäisi, että pienet märehtiöiden transrasvahappomäärät eivät epidemiologisissa tutkimuksissa ole tullut näkyviin, mutta ei se sano sitä, että jos niitä saataisiin erittäin paljon, että se olisi turvallista. Ja siihen viittaa myös se, että äskettäin julkaistu Yhdysvaltojen maatalousministeriön tutkimuslaitoksen erittäin kontrolloitu satunnaistettu vaihtovuoroinen kaksoissokkoutettu syöttökoe, niin siinä todettiin, että myös märehtiöiden rasvassa tämä luontaisesti esiintyvä vakseenihappo, kun sitä nautittiin runsaita määriä, niin siinä oli myös haitallisia vaikutuksia lipoproteiiniaineen vaihdunnalle. No jos haluaa parantaa ruokavalion rasvanlaantua ja haluaa päästä transrasvahapoista eroon, niin mä käytän ihan tätä samaa taulukkoa, minkä Ursula näytti aluksi. Täällä on monta sellaista osaa, jossa voi toimia, ja silloin rasvanlaatu kaiken kaikkiaan paranee. Ja samassa menee sitten transrasvahapot aika lailla nollille. Märehtiöiden transrasvahappoja saadaan sen mukaan, minkä verran eläinperäisiä tai märehtiöiden valmisteita, maitoa tai lihaa, märehtiöiden lihaa käytetään. Mutta se, että jos viittaan nyt siihen 90-luvun alun tilanteeseen, olin silloin sitä mieltä, että transrasvahapot eivät ole Suomessa suuri ongelma. Olen edelleen samaa mieltä, ja näyttö on ehkä vieläkin vakuuttavampaa nyt. Ja senpä takia suosittelisin, että keskityttäisiin vähän laajempiin näkökulmiin, koska meillä on tätä koko ruokavalion laatua sen parantamisessa paljon tekemistä. Ja yhteenvetona niin toteaisin, että transrasvat on
todettu kiistatta terveydelle haitallisiksi, jos niiden saanti on runsasta. Suomessa jo pitkään yli puolet transrasvahapoista on tullut märehtiöiden rasvasta, ja nykyään se on 80%. Ja vain erittäin pieni määrä tulee teollisesti kovetetuista rasvoista. Tärkeimmät transrasvahappojen lähteet tällä hetkellä on meidän ruokavalioissa maito, rasvat, mutta rasvoistakin tärkeimmät voi- ja voijakasviöljyseokset ja pienemmässä määrin liha. Suomalaisten transrasvahappojen saanti on 0,4 energiaprosenttia, se on alle 1 gramma per päivä. Samalla tyydyttyneen rasvan saanti on noin 14 energiaprosenttia. Eli jos kovien rasvojen määrää haluaa pienentää, niin tosiaan savottaa on tuolla tyydyttyneiden rasvojen puolella paljon enemmän kuin mitä transrasvahappojen puolella pystyy tekemään. Saanti on syytä pitää pienenä ja vähentää edelleen mahdollisuuksien mukaan. Ja suositellussa ruokavaliossa transrasvojen saanti on äärimmäisen pientä. Kiitos. Kiitos Liisa. Kiitos. Kuuluu. Joo, kiitos Liisa. Olipa tosi kiva esitys. Onneksi me ei lähdetty lounaalle. Otetaanpa täältä sitten kysymyksiä. Onko Suomessa harkittu transrasvojen kieltämistä Tanskan mallin mukaisesti? Nyt mä en ole oikea henkilö vastaamaan siihen, koska se on niin kuin lainsäätäjien tonttia ja Suomessa se on maatalousministeriö, Evira ja tällaiset tahot, jotka on siinä lähinnä toimimassa ja sosiaali- ja terveysministeriö. Ja sanotaan, että Suomi menee EU ja Euroopan komission mukaan. Ja tällä hetkellä Euroopassa on pohdinnan alla se, että pitäisikö rajata transrasvahappojen määrä elintarvikkeissa vai pitäisikö se esimerkiksi ilmoittaa pakkausmerkinnöissä, jossa valitettavasti, henkilökohtainen mielipiteeni, että valitettavasti sitä ei näy suomalaisesta elintarvikepakkauksesta, eikä myöskään muualla, tai hyvin monessa maassa ei näy. On maita sellaisia, joissa transrasvahapot ilmoitetaan. Mutta en oikein osaa ottaa kantaa tähän, että pitäisikö. Se on varmaa, että meillä ei ole niin iso ongelma ollut. Niin siis Suomen kannalta se ei niin ole merkittävää, mutta toki jos oikein hurjan ruokavalion kehittää, niin kyllä siitä transrasvahapotkin saa korkealle. Niin. No kerropas vielä nyt, kun päästiin tähän, että meillä on keskimäärin 0,4 energiaprosenttia transsia, mutta onko mahdollista saada, että onko joillain yksilöillä mahdollista, että transsit olisi ongelma? No, täytyy sanoa, että sillä tiedolla, mitä nykyään näkee elintarvikkeiden rasvahappoanalyyseistä, niin kyllä se aika vaikeaa on. Mutta ehkä jos pehmyt jäätelöllä täyttää elämänsä ja tietynlaisilla, no en oikein nyt uskalla sanoa, tiedän, että teollisuusrasvoissa ja tietyissä tuotteissa voidaan käyttää sellaisia rasvoja, joissa transrasvojen määräkin on, sanotaan nyt, 50, ja se on ollut joskus aikaisemmin ehkä 30% tai näin. Mutta että kyllä ne on niin siellä ja täällä, että vaikea on kyllä keksiä keinoa saada niin huonoa. Että kyllä sitten samalla ne tyydyttyneet rasvat kohoaa pilviin. Ja ruokavalio on ehkä niin poskellaan muutenkin, että se transsi on sitten siellä yksi pieni pisara meressä. Onko karppausruokavalio haitallista? Paino putoaa kyllä, mutta kovia rasvoja tulee käytettyä lihan, voin ja kerman muodossa. Tämä ei ole transrasvahappokysymys varsinaisesti. Ehkä Ursula voi vastata tähän myös. Jos mä nyt oikein tätä tulkitsen, niin märehtiöiden transrasvahappoja tulee runsaammin, mutta se on sittenkin sen verran pieni määrä, että mä en osaa olla siitä transrasvahappojen kannalta huolissaan. Mutta siellä voi olla monia muita asioita sitten, mikä en tiedä, haluatko Ursula kommentoida? Haluatko? Ursula.
Karppausruokavaliota kun on tutkittu, niin vuoden kohdalla niin tulokset semmoisen suositeltavaan ruokavalion sillä laihduttamiseen niin ei ole eronnut, että paino on pudonnut ihan yhtä lailla, mutta se voi olla jollekin semmoinen vähän pikapudotus, eli pääsee hyvin alkuun, mutta tosiaan vuoden kohdalla niin eri laihdutusruokavalioilla ei ole eroa, ja sitten pitkäaikaisvaikutuksista niin karppauksesta ei tiedetä, että tällä hetkellä ei pystytä sanomaan, että se olisi pitkässä juoksussa turvallista. Siis sehän nyt on sillä lailla, että tyydyttynyt rasva ja maitorasva ja ravinnon kolesteroli vaikuttavat maksassa sillä tavalla, että LDL-reseptorien määrä vähenee ja sitä kautta vääjäämättä LDL-kolesteroli nousee. Ja sehän tässä on se keskeinjuttu, pieni LDL, joka tulee nousemaan vääjäämättä. Ei ole taatusti terveellistä. Joo, ja jotenkin tämä voi ja kerma ja karppaus, se on semmoinen suomalainen tai pohjoismaalainen juttu, että jos katsoo alkuperäisiä karppaussivuja siellä kolmiota, karppaaminenhan tulee Amerikasta, niin ei siellä syödä voita ja kermaa, että kyllä siellä on öljypullon kuva. Että tämä on jotenkin meillä Suomessa, että kun karppaa, niin saa syödä voita ja kermaa. Sitten meillä on, jatketaan maitotuotteilla, miksi edelleen suositellaan maitotuotteita nautittavaksi, vaikka niissä on paljon transsia? Rasvoja. Ei maitotuotteissa ole paljon transseja, mutta niissä on, sanotaan nyt, enemmän kuin monessa aikaisemmin runsaasti teollisia transseja sisältäneessä tuotteessa. Eli märehtiöistä saatavat elintarvikkeet, on se sitten maitoa tai lihaa, niin niissä on pieni määrä transseja. Ja kun me syödään niitä, niin kuitenkin runsaasti ne kuuluu meidän ruokavalioon, päivittäiseen ruokavalioon, niin ne on meidän piskuisen transsaannin lähteinä merkittävä, mutta ei määrällisesti suuri. Kiitos Liisa. Mä vielä lopuksi mainostaisin Mikael Fogelholm ja Liisa Valsta on tehnyt viime vuonna Duodeckimiin samasta aiheesta tämmöisen pääkirjoituksen, että jos joku haluaa vielä tutustua tähän tarkemmin, tämä oli aika hyvä, mä taas kertasin tämän eilen illalla, että täältä löytyy pääkohdat. Ja nyt mä sanoisin, että kiitos Liisa ja kiitos meille kaikille, nyt me lähdetään syömään.